Tervetuloa Turun helluntaiserokunnan ikkunoita armoon lähetyksen pariin. Tänään avaamme ikkunan numero 24 ja luemme Johanneksen evankeliumin viidennestä luvusta jakeen seitsemän. Sairas vastasi, Herra, minulla ei ole ketään, joka veisi minut altaaseen, kun vesi kuohuu. Ja kun minä olen menossa, Toinen astuu sinne ennen minua. Miehen ongelma oli eristänyt hänet sosiaalisesti. Alussa hänen ympärillään oli ollut ihmisiä, todennäköisesti useitakin, jotka olivat halunneet auttaa häntä. Ongelman pitkittyessä ja pahentuessa auttajat olivat luovuttaneet yksi toisensa jälkeen. Lopulta Ketään ei ollut enää jäljellä. Vastatessaan Jeesukselle mies ei kerjenyt osakseen sääliä, hänellä vain ei tosiaankaan ollut enää ketään. Jeesus tuli paikalle, kun toiset olivat lähteneet. Ehkä mies ei olisi ottanut Jeesuksen apua vastaan, jos toisia olisi ollut vielä auttamassa. Joskus mekin käännymme, etsimään apua Jeesukselta vasta, kun mitään muuta avun lähdettä ei ole enää tarjolla. Jos olemme jääneet ongelmamme kanssa yksin, kaikki ei ole vielä lopussa. Jeesus on lähellä ja hän on valmis auttamaan. Rukoilemme. Me kiitämme sinua Jeesus siitä, että sinä olet meitä lähellä oli meidän ongelmamme minkä kaltainen tahansa. Sinä näet ne meistä, jotka ovat jääneet jonkin ongelmansa kanssa täysin yksin, joiden ympäriltä kaikki auttajat ovat jo kaikonneet ja joita kukaan ei jaksa enää kantaa. Kiitos siitä, että sinä Jeesus jaksat. Sinä jaksat kantaa meitä sinä jaksat tulla meidän luoksemme ja tullessasi sinä tuot toivon, sinä tuot vapauden ja sinä tuot anteeksi annon. Amen.